Tervetuloa harjoittelemaan Wordin käyttöä. Word on ohjelma, jonka avulla voit kirjoittaa ja muokata tekstiä. Wordin käyttöä kannattaa opetella, koska sitä käytetään paljon työpaikoilla ja myös opiskelussa. Aloitetaan Wordin perusasioilla. Aina kun käytät tiedostoja pilven kautta, muista aina ensimmäisenä nimetä asiakirja. Wordissä, kuten kaikissa Microsoft 365-ympäristön sovelluksista, löytyy valintanauha. Valintanauhasta voit valita kaksirivisen valintanauhan tai laittaa sen täältä pieneksi. Valintanauhasta löydät kaikki toiminnot, joita voit Word-dokumentille tehdä. Kun aloitat kirjoittamaan tekstiä, voit valita aloitusvälilehdeltä fontin, eli miltä teksti näyttää ruudulla. Voit valita fonttikoon, joka tarkoittaa sitä, että kuinka iso sinun fontti on ruudulla. Jos teet jostakin syystä virheen, sinun on helppo korjata se. Jos kirjoitat pitkiä tekstejä, sinun on myös helppo lisätä tekstin eri kohtiin uutta tekstiä. Wordin avulla voit korostaa tekstejä. Voit lihavoida niitä, eli tehdä niistä paksummat. Voit alleviivata tekstiä. Tai kursivoida sitä. Voit miten tahansa muuttaa tekstin muotoa erilaisiin väreihin tai erilaisiin kokoihin. Voit myös korostaa tekstiä. Jos haluat tehdä luetteloita, saat ne käyttöön täältä. Luettelomerkit. Voit valita erilaisia luettelomerkkejä käyttöösi. Jos kirjoitat pitkää tekstiä, muista aina pitää riittävä riviväli ja tee kappalejaot tekstille. Riviväli tarkoittaa 2 eri rivin väliin jäävää pientä aukkoa. Kappalejakoja saat tehtyä painamalla Enter-nappulaa. Jos haluat muuttaa tekstisi asettelua, voit tehdä sen täältä. Tasaa-toiminto tarkoittaa sitä, että mihin kohtaan asiakirjaa teksti asettuu. Keskelle, oikealle, tasaan vasemmalle.
Wordissä on myös sanele-toiminto, joka tarkoittaa sitä, että voit halutessasi puhua mikrofoniin, jolloin Word muuttaa puheesi tekstiksi. Kokeillaan. Muuta puhe tekstiksi. Voit lisätä asiakirjaan erilaisia linkkejä internetistä, piirtää erilaisia kuvioita, lisätä kuvia. Voit myös lisätä asiakirjaasi taulukon. Voit piirtää valmiin taulukon. Wordin taulukoita voit myös muotoilla automaattisesti. Ylhäältä alaspäin kulkevat osiot ovat sarakkeita ja vasemmalta oikealle vaakatasossa rivejä. Asiakirjan suuntaa voi vaihtaa täältä. Asiakirjan asetteluihin kannattaa kiinnittää huomiota silloin, kun sinulla on todella pitkä asiakirja, jota työstät. Jos teet opiskelukaverisi tai työkaverisi kanssa ryhmätyötä, voitte kommentoida yhteistä tuotosta. Paina uusi kommentti, kirjoita henkilön nimi, kelle osoitat kommentin ja lähetä kommentti. Kommenttiin pystyy vastaamaan tai siitä pystyy tykkäämään. Tässä sinulle tiedoksi muutamia yksinkertaisia Wordin toimintoja. Wordin harjoittelu vie aikaa, mutta se kannattaa opetella hyvin. Tsemppiä asiakirjojen kirjoittamiseen. Kiitos kun kuuntelit.